Saksan ykkösjoukkue Team Berlin, Andreas Fischerin valmentama, on noussut huikeasti kohti kärkeä, on lyhytohjelman jälkeen viidentenä ja esittää nyt hyvin mielenkiintoisen kokonaisuuden. Joukkueella on kyllä tulevaisuutta, kun vain saadaan tuo tekniikka ja luistelutapa vielä paremmin yhtenäiseksi, mutta kaiken kaikkiaan joukkue on kyllä tyylikäs ja mielestäni kehityskelpoinen. Tässä joukkueessa myös 4 miesluistelijaa mukana, sehän on muodostelmaluistelussa mahdollista. Red Dragoon, heidän ohjelmansa teema.
Ja näin Saksan joukkue Team Berlin on päättänyt ohjelmansa, jossa vaativat nostot erityisesti kiinnittivät huomioni. Viime vuoden kuutoset maailmanmestaruuskilpailuissa ja nyt viidentenä lyhytohjelman jälkeen, joten ylöspäin menoa Saksan joukkueessa. Pisteet teknisistä ansioista, jotka 14 tuomaria antaa ja tietokone niistä 9 mukaan pistelaskuun arpoo, tulevat tässä 5-0-5-7, aika suuri vaihtelu tässä tapauksessa. Ja sitten esittämispisteet, muistamme Ruotsin joukkue johtaa tässä vaiheessa, 5-3-5-7 olevat esittämispisteet vievät Saksan joukkueen tässä vaiheessa kolmannelle tilalle.